Tässä Jerusalem uutiset ja Pekka Sartola. Oikein hyvää toukokuista lauantai-iltaa. Uutisaiheitamme tänään. Hallitus purkaa rajoituksia vähitellen. Settlementtien liittäminen seuraava uhka rauhalle. Ja Israelin väkiluku ylitti 9 miljoonan rajapyykin. Huolimatta siitä, että Israelissa on koronaa menehtyneitä yli 200 ja tartunnan saaneita noin 16 000, maan hallitus on aloittanut rajoitusten purkamisen asteittain. Muun muassa kouluja sekä päiväkoteja avataan asteittain heti kuun vaihteen jälkeen. Viikko sitten avaamisluvan saivat pienyrittäjät, kauneushoitolat, parturikampaamat, kahvilat, falafel ja hampurilaisravintolat. Niissä kaikessa oli kuitenkin noudatettava maskin käyttöä ja vältettävä mahdollisuuksien mukaan lähikontakteja. Kaupoissa on edelleen pidettävä 2 metrin turvavälit ja estettävä kaikki ruuhkautuminen. Jokaisen liikkeen oven edessä täytyy olla henkilö, joka mittaa asiakkaalta kuumeen ja tiedustelee hänen vointiaan ennen kuin asiakas pääsee liikkeeseen sisälle. Vaikka rajoituksia lievennetäänkin, on maskin käyttö kaikkialla ulkona liikuttaessa edelleen sakon uhalla pakollinen. Hallitus korottikin maskin puuttumisesta määrätyn sakon moninkertaiseksi haluten näin varmistaa, että kieltoja ja rajoituksia tullaan myös noudattamaan. Viime viikolla tiistaina ja keskiviikkona vietettiin Israelissa sekä kaatuneiden muistopäivää että maan 72. itsenäisyyspäivää. Kumpanakin päivänä aivan pääsiäisen tapaan kaikki paikat olivat kiinni ja autoilu kaupunkien välillä niin ikään kielletty. Synagogat olivat nekin edelleen kiinni ja rukoileminen länsimuurilla sallittiin vain tiukkoja turvamääräyksiä noudattamalla. Sama kokoontumiskielto koski myös maassa asuvaa muslimiväestöä. Moskeat olivat kiinni ja islamin oppineet kehoittivat väkeä pysyttelemään omissa tiloissaan alkaneesta Ramadan paastokuukaudesta huolimatta. Erään syntyneen hallitussovun se mittarina oli kysymys Juudean ja Samarian niin sanottujen Oslo kakkosopimuksen C-alueella olevien settlementtien sekä Jordanjokilaakson liittäminen virallisesti Israelin valtioon. Benny Gantz olisi halunnut odottaa niiden virallistamista siihen saakka, kunnes myös kansainväliset yhteisöt, etenkin Euroopan unioni sekä Yhdistyneet kansakunnat, olisivat valmiit hyväksymään ne osaksi Israelin valtiota. Netanyahun kanta kuitenkin voitti. Hänen mukaansa sellaista hyväksyntää on turha odottaa niin kauan kuin kummankin yhteisön asenne Israelin valtion on niin jyrkän kielteinen kuin se on ollut viimeiset vuosikymmenet. Niinpä settlementtien kohdalla sovittiin, että ne liitetään Israeliin virallisesti 1. heinäkuuta, siis kuluvaa vuotta. Näin halutaan toteuttaa USA:n presidentin rauhan suunnitelma sitä osaa, jossa määriteltiin Israelin ja tulevan Palestiinan valtion rajat. Vaikka settlementtien liittämiskysymys ei ole vielä saanut lainvoimaa edes Israelin parlamentissa, on siihen otettu kantaa jo äärimmäisen voimakkaasti. Euroopan unionin korkea ulkoasioita hoitava edustaja Josep Borrell ilmaisi vastustavansa voimakkaasti settlementtien liittämistä Israelin valtioon, vedoten sen olevan vastoin kansainvälistä lakia. Se olisi hänen mukaansa myös vakava uhka rauhan neuvotteluille, sillä hänen mukaansa Israel on miehittäjävalta, joka siis edelleen Borrellin mukaan miehittää laittomasti palestiinalaisille kuuluvia alueita, länsirantaa sekä Itä-Jerusalemia. Josep Borrell, joka tunnettiin jo ennen virkaan astumistaan voimakkaana Israelin vastustajana ja pro-Palestiina ja pro-Iran ihmisenä, ei kuitenkaan määritellyt mitään kansainvälisiä lakia tällä liittämisellä rikottaisiin. Ja mitä tulee mahdollisiin rauhanneuvotteluihin, niin niihin ei Mahmoud Abbas ole suostunut enää vuosikausiin, joten niiltäkin osin Borrellin väitteet vaatisivat täsmennyksiä. Niitä hän ei kuitenkaan esittänyt näissä vetoomuksiensa yhteydessä. Josep Borrell ei myöskään saanut vaatimuksilleen Euroopan unionin yhteistä kantaa, sillä muutamat EU-valtiot, muun muassa Unkari, eivät asettuneet tukemaan esitystä, joten se jäi vain Josep Borrellin henkilökohtaiseksi mielipiteeksi. Yhdysvaltojen ulkoministeri Mike Pompeo otti myös kantaa tähän settlementtien mahdolliseen liittämiskysymykseen.
Samalla kun hän onnitteli Netanyahua tämän viidennen hallituksen muodostamisesta, hän totesi, että näiden asutusten liittäminen on puhtaasti Israelin sisäinen asia. Ulkoministeri Pompeo antoi ymmärtää, että vaikka ne sisältyvät selkeästi presidentti Trumpin rauhansuunnitelman maan vaihtoon liittyvään osioon, ei suunnitelma ole vielä virallisesti hyväksytty sen kommin Israelin parlamentissa kuin palestinalaisten kuin kansainvälisten yhteisöjen taholta. Ministeri Pompeo ilmoitti samassa yhteydessä, että Yhdysvallat antaa palestinalaisille $5 miljoonaa avustuksen taisteluun koronavirusta vastaan. Palestinalaisten johtaja Mahmoud Abbas kielsi kuitenkin heidän saaneen milloinkaan kyseistä avustusta. YK:n turvallisuusneuvosto otti sekin kielteisen kannan kysymykseen, sallien myös palestinalaisten esittää asiasta oma näkemyksensä istunnossa. Siinä he totesivat, että mikäli Israel liittää siirtokunnat valtionsa, palestinalaiset irti sanovat yksipuolisesti kaikki Israelin kanssa tehdyt muutkin sopimukset samana päivänä. Jerusalemin piirioikeus on tuominnut Palestiinan itsehallinnon maksamaan korvauksia vuosien 2000 ja 2005 välillä, siis niin sanotun toisen intifaadan aikaisista terroriteoista. Korvauksia olivat hakeneet tuona aikana surmattujen siviilien omaiset, mutta käsittely venyi vuosikausiksi, sillä korvausten hakijoiden oli vaikea saada riittävästi todistusaineistoa hakemustensa tueksi. Oikeus katsoi kuitenkin useimmat hakemukset oikeutetuiksi ja määräsi Mahmoud Abbasin hallinnon suorittamaan korvauksia yhteensä noin 500 miljoonan sekelin edestä. Hakemuksessa oli kuitenkin vaadittu noin kaksinkertaista summaa, mutta oikeus teki päätöksen tuohon summaan. Palestiinalaishallinto kiisti tuomion todeten sen johtuvan Israelin laittomasta miehityksestä. Terroritekoihin syyllistyneet eivät myöskään ole rikollisia, vaan vapaustaistelijoita, joten oikeuden päätös oli heidän mukaansa laiton. Israelin valtion väkiluku ylitti viime vuoden lopussa jo 9 miljoonan rajapyykin, ollen tarkalleen 9 190 000. Heistä noin 74%, eli 6,8 miljoonaa, on juutalaisia. Noin 1,9 miljoonaa, eli 21%, oli arabeja, ja loput noin 5%, siis 454 000 muita uskontoja. Vuotta aikaisempaan laskentaan verrattuna maan väkiluku oli noussut lähes 2%. Maan julistautuessa itsenäiseksi 15. toukokuuta 1948 väkiluku oli tuolloin noin 806 000. Arvio tulevasta kehityksestä kertoo, että kun Israelin valtio on 100-vuotias, siis vuonna 2048, maan väkiluku tulee ylittämään tuolloin 15 miljoonan ihmisen rajapyykin. Israelin suurin makean veden allas, Genesaret, eli Kinneret, kuten he sitä kutsuvat, on käytännössä niin täynnä vettä, että sen eteläpäässä oleva Jordanjokeen johtava Dagenia-pato saatetaan avata jo aivan lähipäivinä. Viime viikonvaihteen runsaat sateet olivat nostaneet järven pintaa jo alle 10 senttimetrin päähän maksimikorkeudestaan, ja maan vesihuoltoa käsittelevät viranomaiset ilmoittivat padon avaamisen tapahtuvan aivan toukokuun alkupäivinä. Kuinka paljon vettä järvistä juoksutetaan Jordaniin, sitä ei kuitenkaan esitetty vielä. Siitä ei esitetty arvioita vielä, mutta selvää on, että myös kuolleen meren pinta tulee juoksutusten jälkeen nousemaan jonkin verran. Näin Jerusalemin uutiset tällä kertaa. Muistetaan rukoilla rauhaa tuolle kaupungille, maalle ja koko Lähi-Itään. Pysy kanavalla, niin nähdään jälleen viikon kuluttua. Hyvä katsoja, jos olet kokenut, että tämä ohjelmasarja on puhutellut sinua ja haluat sen myös jatkuvan, voit soittaa numeroon 0600 10177. Puhelun hinta on noin 12 euroa. Voit myös käyttää pankkisiirtoa ruudussa näkyvän numeroon. Muista mainita maksun saaja sekä myös viitenumero. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa niitä, jotka siunaavat Israelia.
Kiitoksia tuestasi.